No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07 ja nyt mä jatkan tätä. Oottakas mä. No niin, nyt mä jatkan tätä Detroit Become Human. Ja viimeksi mä kuolin Connorilla, ehkä kuolin Markuksella ja sitten mä menin jonnekin semmoiseen johonkin hylättyyn taloon sen Karan ja sen Alicein kanssa, mikä sen nimi olikaan. Ja siellä oli se Ralph. Joo, mutta nyt me jatketaan ja en tiedä mitä nytten käy, että kun kuoltiin sillä Connorille ja kaikkea tällaista. Okei. Tämä on vettä. No niin, ilmeisesti on. No niin, ilmeisesti on ja toi on kuollut. Ei ku... Hetkinen, kuka... Se on me! Onko toi Markus? God damn it. Me saatiin vähän könniin. Okei. Miss me ollaan? Diagnosoi. Meidän vauriot. Näkökulma heikentynyt, viettänyt mieli. Mikä mieli? Palatsi. Okei. Mitäs muuta meillä on vikana? Onks me käessä mitään? Mikä toi jo? Kaikki järjestelmät virran säästötilassa viallinen. Okei, meillä on reikä tossa mahassa, vai mikä tuo onkaan. Sitten... Mitä muuta meillä on? Mä en löydä mitään muuta vikoja minussa. Täällä meillä pitäis löytää niinku... Ootossa. Viattunut äänidataa vahingoittunut. Okei, ja vielä viimeinen. Missä se viimeinen on? Meidän jalassa, kädessä. Se tuntuu, että se voisi olla meidän kädessä. Mutta ei oo. Tosissas. En mä tiedä, mitä mä teen. Tuolla! Se oli niinku ihan tuolla... Mikä vasen ja oikea jalkakomponentti puuttuu. Okei, mitä meillä on käynyt? Missä me ollaan? Mitä meillä on käynyt? Vaihda jalat. Ryömi. Ja varmaan R1. Tää on tosi kriipiä. Noni. Onks toi jonkun perset tossa vasemmalla? Mitä saakeli meillä on käyty? Heitettiinkö meidät johonkin kaatopaikalla? Yhteen sopiva. Okei, no me voidaan laittaa tuo varmaan jalkaan. Nouse! Mä en saa nousta seisomaan. Irrota. Sattuuks se? Eiku niin, ne ei tunne kipua, siinä sanottiin. Haija! Kobe! Noni, saadaanko me toinen jalka? Vähän mutainen kyllä. Mutta on ainakin, että se on mutaa. Ja jotain nyt tein. Hankin yhteensopiva vasen jalka. Voidaanko me nyt linkata niinku oikealle jalalle? Ja mitä ryömiä taas? No tossa on se. Onks toi yhteensopiva? Ei yhteensopiva. Come on, mä arvoisin, että ei ole niin helppo. Mene pois! Mikäs tossa on? Siinä on... Joku toinen androidi ko, en mä tiedä. En mä tiedä. Mitäs tää? Jes, se on yhteen sopiva. Laita se jalkaan. Nouse istumaan. Oh Jesus! Kuka meidän takana tuolla chillaa? Nää kaikki androidit on kriipeä täällä kaatopaikalla. Noni, alkavat reijät tuolla. Noni, meidän jalat toimii, paitsi meillä on tommonen sydänjuttu tuolla. Mikä ei näytä kovin oleva niinku hyvässä jamassa. Mitäs nytte? Pakene romuttamalla, okei. Noni, eipä kaikki muut. Tää on vähän sumeeta ja mä en osaa kävellä. Mut ette hyökkää. Tuntuu, että me palaisetään kauhupeliä! Oh, Jesus Christ, säkettekö te? Etsi Jericho. Kuka on Jericho? Jesus Christ, älkää säikytelkö. Tää on todella kriipiä. Uu.
Mä tiedän, että tää peli on myös kaupeli ja meidän pitää vaan mennä. Okei, mene äkkiä ennen kuin nää tarttuu kiinni. Jahan varmaan joku tarttuu kohta kiinni, jos mun pitää yrittää päästä irti. Heippa. Terve. Meikä lähtee nytten, koska... Ai, oh, Jesus! Nyt irti minusta! Minä olet menossa, no tietenkin jonnekin muualle kuin... Missä sinä oot? Jesus Christ. Nyt ylös. Missä tää on? Okei, okay, kiva tää romuttama. Ehkä minä mun pitää mennä. Etsi optinen yksikkö pumppusäädin. Okei, okay, me pitää vaihtaa meidän osia. Ja toivottavasti nää äänet ei ole liian lujalla. En tiedä. Synkronoidaan rataa, ei yhteen sopiva. Fuck. Ehkä me ei voida käyttää tätä. Mites tämä? Ei yhteen sopiva. Come on! Olisiko tää... Okei, me ei voida käyttää tota. Se on paskana. Jesus Christ! Miksi kaikki hyökkää mun kimppuun? Meni kun hyökkää mun kimppuun, sitten vaan lopettaa toimintaa. Se kiva. Siinä... Olisiko sulle... Mä haluan nyt jotain yhteen sopivaa. Nyt tää kolmas kerta voi olla. Ei yhteen sopiva. Yhteen sopiva. No niin, hyvä. Ei, se ei näköjään halua. Tapa. Tapa se. Sorry. Mä tiedän, että ne tunteet on elossa, mutta mä tarvin ne. Okei, okay, onks mä vähän liian brutaali? Sorry. Tää paikka ei oo kovin mieluisa. Sammuminen uhkaa. Täkkiä laita se takasi. Laita se takasi! Noni. Mä pitää vielä jotain, olisiko kaksi juttua korjaamista. Sorry. En mä tiedä mitä muuten sitä kiskeä sillä, koska toi tyyppi kuolee muutenkin. Tai no, sammuu. Niin sanotusti kuoli. Etsi audioprofessori, optinen yksikkö on varmaan se meidän näköjuttu. Onko tässä hyvä optinen yksikkö? Yes, optinen yksikkö yhteen sopiva. Tää nyt ei voi olla elossa. Jos on, niin... Joo, terve! Tää on creepy jakso. Miten voin auttaa? No annapa... Joo, oot huomenna poikkaama. Miksi ne voi sammuttaa näitä robotteja, jos ne heittää tänne kaatopaikalle? Oni. Nyt me nähäänkin jotain. Ja nyt me voidaan varmaan analysoida tätä ympäristöä. Mitä me vielä tarvitaan? Mikä se osa on, mitä me tarvitaan? Tossa on jotain. Se on pää. Ei me varmaan tarvita päästä enää mitään. Kokeile kiivetä. Ei kun en mä... Onks mun pakko nyt kiivetä? Ei mä ainakaan saada tosta. Ja me pitää vaihtaa vioittuneet osat, niistä mäkin. Mut mitä me tarvitaan siis? Me tarvitaan etsi audioprosessori. Okay. Niin me ei voida puhua nyt varmaan. Vai kuulla? Ei, se on punaisella. Kellä olisi mulle audioprosessori? Tuolla on joku pää. Hello, onko sulla audioprosessoria? Tää ei liikkuu mihinkään. Sillä on audioprosessori, no niin. Älä herää, niin ne kuitenkin herää. Mitä sulla on käsi? Mikä tää on? Onks toi audioprosessori vaan tossa sen käsi? Aa, toi ääni. Aa! Oh, hyvä. Nyt me kuullaan jotain. Tää tuntuu jännältä kuulokkeessa. Kiipä rinnettä, noni. Aa, nyt on kyllä... Sade. Oh. Toivottavasti mun ääni kuuluu. Oottakas. Pitäisikö mun vähän tsekkaa nopea? Laitetaan se vaikka tolleen. Noni. Nyt on vähän paremmin. Laulaaks?
Jäävä viis. Kuka on mun takana? Eikö nää vaan yrittää kiivetä tonne myös? Mitä reittiä mä voisin kiivetä? Tosta ei, toi vähän jyrkkä, tästä pääsis varmaan aika hyvin. Nytkö me voidaan kiivetä? No niin, nyt lähtee kiipeäminen. Oho, sorry. Pakkin tuota kräipöliä. Mene ylös. X. Mä en halua tippua nyt tonne. Ja sitten pitää vaan oikeat napit painaa. Yes, me hoidetaan se. Heippa kamut. Täällä ei ollut kovin mukavaa, mutta koittakaa pärjäällä. Ei, et valu. No. Mene. Yes. Ollaanko me ylällä? Okei, mitä sä hymistöit siinä? En tiedä. Se on vaan silleen, jes, pääsin pois. Ja meidän silmät on eri väristä nyt. Katso. Mitä mä katon? Mikä toi on? Se... Revi irti. Aa, me otetaan tuo irti. Tekeekö se mitään meille, jos me vedetään toi irti? Ja! Toimitaanko me vielä? Nyt ihmiset ehkä luulee, että me ei olla androidi. Nice. Nyt ylös. Me tarvitaan uudet vaatteet. Markus ei näytä iloiselta. Joo. Eikä nopea nappaa tuon mun puhelimen tosta, koska mä en halua se piippaa. Oo. Oh. Vähän creepy. Hei, me saatiin vaatteet. Nice. Ja... Onks Markuksen nyt kaikki ok? Tää oli vähän creepy. Tää oli tosi outoa. Säikettekö yhtään tossa nyt kun kävi tolleen noin. Ja Markus palasi kuolleesta. Onko tässä mahdollisuus, että se ei pala kuolleesta? En tiedä, mutta hyvä, että Markus on nyt kunnossa. Jotenkin, että en mä tiedä, mitä me tosta etään, mutta mennään sitten vielä. Palataan vaikka toi toinen tämmönen. Ja se on joku Kara Tyler, mä veikkaan. Taitaa olla Connor. Joo. Mut niinku Connorhan kuoli. Etsi Amanda. Kuka on Amanda ja poloja? Tää on kyyhkysiä. Eroa. Ei hirveesti. Missä on Amanda? Onneks mitä sillä oli? Musta on tää meidän Amanda huolla venäämässä meitä. Kyyhkynen! Tää väistikö mua? Miksi ei kyyhkysi tykkää musta? Parapapapa. Ootko sä Amanda? I'm loving it. Hello. Hello, Amanda. Connor, it's good to see you. Terve. Your predecessor was unfortunately destroyed. No, ehkä kun sitä ammuttiin. It could be unpredictable, but it wasn't careful enough. Jep, me pitää olla varovaisempi. Joo, Amanda älä nyt suutu meille. When a Connor model is destroyed, its memory is transferred to the next one. Ah, nice. But some data can be lost in the process. Esim? Avoid being destroyed. No, joo. It would be better for you and the investigation. Yeah. I understand. The interrogation seemed challenging. What did you think of the deviant? Siinä oli katumusta. Previous Connor should have anticipated the danger. It was a mistake to let an armed policeman so close to the deviant. Joo, pitää muistaa. Ja eli jos me niinku kuollaan, niin todennäköisesti me tullaan takaisin ainakin niinku Connorin suhteen. What do you make of him? Häiriintynyt. Define him as dysfunctional. He obviously has a personal situation impacting his professional behavior and
seems to have no interest in the investigation. Unfortunately, we have no choice but to work with him. Yep. What do you think is the best approach? No. Tässä on niinku ystävällinen. Try to establish a friendly relationship. If I can get him to trust me, it will be helpful for the investigation. More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. If they become unstable, the consequences will be disastrous. No, yeah. You're the most advanced prototype Cyberlife has ever created. Nice. Hyvä. If anyone can figure out what's happening, it's you. Fine. You can count on me, Amanda. You can count on me, like one. Okay. The previous Connor left off and put a stop to this. Yeah, yeah. Me hoidamme homman. Hurry, Connor. There's little time. Yeah. Mm-mm. Jääkö? Aamu, kamera opetti. Joo. Noni, nyt jatketaan. Ja me ollaan poliisasemalla. Ehkä me etsitään komissaario tyyppi, se Hank. I'm here to see Lieutenant Anderson. Onko se Hank Anderson? Yes. Yhdistä. Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk. Okay, venätä, että se tulee. Se pitää tehdä sen työpiste. Okay, mikä on sen työpiste? Vois mä kysyä? Voinko kysyä? En, mutta täällä on jotain keltaisia merkintöjä. Pitäis mun niinku tsekkaa nää jokainen läpi. Niin, mutta katson, että jokaisen nimet, että se on Reed. Musta tuntuu, että Anderson on niinku tässä. No, Collins. Mikä on Andersonin pöytä? Tiina, Anderson, noni. Ja se varmaan tuleekin nyt. Excuse me. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives? Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon. No, okay. Meidän pitää odottaa, mitä me... No istutaan alas, toivottavasti se ei... Siitä suutu, että me istutaan sen tuolilta. Mä vaan istutaan silleen näytissä. Tutki uutta toimistoa. Okei. Okay. No, how do I do that? Mä istun just alas. Tutki hänen työpöytä, tutki poliisiasemaa. Mut tutkitaan vaikka se työpöytä. Hetkinen, kumpi on Andersonin työpöytä? Tossa on Andersonin työpöytä. Elikkä tsekataan sitä työpöytä. Kuuntele musiikki. Mitäs musiikki Anderson kuuntele? Mitä täällä on? Niin joo, se kuuntelee sitä kivaa rockia. Sama heavy dark metallia. Julkaista 2021. Tää on tämmönen Joke ja Hegen. Kissan tappumusiikki. Ei ne varmasti katsoa näitä videoita niiden. Ei ne tiedä mitä mä puhun. Älkää kertoko Jokelle ja Hegelle. Okei, meidän pitäis katsoa johtolankoja. Houseman driving, Androide vastaisi iskulauseita, käytä aivoisi älä Androidesi. Okei, joo. Detroitin koripallolippis, joo. Tossa on. Etsi tietää komissaaria Andersonista. Mitä komissaari Okei, se hoitaa jotain puneita kaupan, ne tyyppi. Rikoskonstabeli Anderson ylennetty komissaariaksi. Uusi punajäinen ennätysvarikko Detroitissa, okei. Okay. Ei pitäisi mitään muuta mielenkiintoista ole. Siinä on jotain. Tulitikkuja, alkuperä Jimin baari. Ja mitä mä tein näillä tiedolla? Donitseja! Siellä on yksi vielä. Okei. Okay. Japaninen ahtera. Siellä on niin. Mikä Shishigashira Shohin? En tiedä, en osaa lausua. Kahvikyppy, kylmä kahve ja kofeiinin jäämiä. No mitä nyt juo kahvia ja jättää sen juomatta sääkin? Mitäs muuta mä oon missannut? Tuon mä luin jo. No, mitä täällä työpöydällä vielä? Kaksi juttua.
Kaksi juttua tältä jopa tossa on nää viimeiset. Punajää iskurma 2007. Damn. 2007. USA osaston yhteistyöryhmä vastuussa punajää rakoon haittamassa. 2008, okei. Okay. Karvoja koira. Koiran karvoja perhandin koira. No okei. Okay. No eipä tässä mitään muuta analysoita vaan. Komissaari Anderson oli palkittu poliisi. Oli vai joo? Niinku, en mä tiedä. Kää siinähän se. Hello, Lieutenant. My name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. Thank God. I saw you get shot in the head last night. The predecessor was unfortunately destroyed. But Cyberlife transferred its memory and sent me to replace it. This incident should not affect the investigation. Yep. Jesus. Hank! In my office. Uh-oh. Toivottavasti Hankin... Saat ylennyksi, eikö se on komissaara? Mene sisään ja kuuntele, tutkittua. Mennään sisään ja kuunnella. Hank. Noni. Ollaan sit vaan tässä. I've got 10 new cases involving androids on my desk every day. We've always had isolated incidents. Old ladies losing their android maids and that kind of crap. Okay. Now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night. Yeah. This isn't just Cyberlife's problem anymore. It's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan. Okay, kaikki androidit alkaa. Haha, temppuita. Ettekö haluaa? Why do I gotta be the one to deal with this shit? Koska sä oot paras. I am the least qualified cop in the country to handle this case. I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone. Okei, okay, ehkä se ei paras sitten. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you let me hold the bag. Oh. Cyberlife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner. No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. Kiitti. You are seriously starting to piss me off. Kiitti, Hank. Police lieutenant, you are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth. Niin. What my goddamn mouth has to say to you? Okay. Huh? Okay. Hank. I'll pretend like I didn't hear that, so I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, cause it already looks like a fucking nut. This conversation is over. Noni. Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me? You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me? Listen, I've had just about enough of your bitching. Either you do your job or you hand in your badge. Now, if you'll excuse me, I've got work to do. Sorry, Hank. Mikä sä tykkää meistä, Hank? Anderson? I wonder whether Lieutenant Anderson is really the best person for this investigation. Hey, I don't need a machine to tell me how to handle my men, okay? Joo, get joo. The fuck out of my office. Älä nyt, mä vaan kyllä. Have a nice day, Captain. Joo. Ja todella super hauskaa päivää. Mennään sitten. Tekee jotain muuta. Mennään vaikka Andersonille puhuu jotain. Eristyt tutkinnassa, käy katsomassa Henkkiä. No mistä mä oon mennessä tekemäänkin. Ymmärtävä. I get the impression my presence causes you some inconvenience, Lieutenant. Ehkä vähän. I'd like you to know I'm very sorry about that. Parit. Positiivinen. In any case, I'd like you to know I'm very happy to be working with you. Uh-oh. I'm sure we'll make a great team. Parit. Now that we're partners, it would be great to get to know each other better. Uh-oh. Henki ei vaikuta iloisi. Työpöytä. Is there a desk anywhere I could use? No one's using that one. Ai! Saadaanko me tuo? Yes! Oma työpöytä. Hienon näköinen. Analysoi poikkeavan kansiot. Voinko mä vaan istua tähän ja analysoida ne? Musiikki. Do you listen to Knights of the Black Death? I really like that music. It's full of energy. Niissä kyllä on. You listen to heavy metal? Joo, joka päivä. I don't really listen to music as such, but I'd like to. Joo, hän alkaa pitää meistä.
Koripallo. You're a Detroit Gears fan, right? Denton Carter scored 53% of his shots from the three-point line yesterday. Boom. Did you see the game? That's what I was watching at the bar last night. Oh, sorry, jos mä sorry, kun me keskeytettiin sun koripallomatsi. Koira? You have a dog, right? How do you know that? The dog hairs on your chair. I like dogs. What's your dog's name? What's it to you? No. Yritän vaan olla nyt ystävällinen. Oh, Sumo. Itse. Sumo. Kiva nimi. Aloita työskentely. I'd like to take a look at them. Terminals on your desk. Back yourself out. Yeah, kid. Toivottavasti ihankin vähän pehmittyis. Joo, ehkä me vaan aletaan nyt tää hoitaa. Tapaus viittasi katoaminen uhri Gordon Lopez. Raportin jättänyt poliisi. Tapaus määrätty paljon komissaari Anderson. Tapauksen tila avoin. Tapauksen liittynyt Android, kyllä. Kantaja kertoi jättäneensä Androidin kotiin, kuten yleensä töihin lähtiessään hänen palattua Androidin ei löytynyt mistään asunnossa ja huvattu murton jälkeen. Android on saattanut poistua kotoa käskemättä. Okei. Okay. Tässä on nämä muutkin. Skannaa kaikki tiedot. En mä näytä kaikkea nyt ala lukea, kun menee ihan... Siinä on pieni litania. Joo, 243 olisi alkanut lukea. Spread across the country. An AX400 is reported to have murdered a man last night. Hey. That could be a good starting point for our investigation. Yep. Tää on se, kun teet esitelmää jonkun parin kanssa ja sä itse yrität tehdä jotain tehtävistä, pari ei kiinnostaa vittuakaan. ymmärtävä. Personal issues, Lieutenant. But you need to move past them. And hey, don't talk to me like you know me. Okay. I'm not your friend, and I don't need your advice, okay? Miten mä saan tästä silleen kivan tyypin tästä hänkistä? Päättäväinen. I've been assigned this mission, Lieutenant. I didn't come here to wait until you feel like working. Uh-oh. Listen, asshole. If it okay. Me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. Okay. Nasty. Okay. Lieutenant, I'm sorry to disturb you. Ah, tää on tää tyyppi, jonka aseella mut ammuttiin. It's been sighted in the Ravendale district. Nonne. I'm on it. Suutu meille, mut mä olin oikeassa, että mistä me aloitetaan ja niinku se vähän pukua suoristaa ja ärsytäkö hänkin, ei halua olla meidän kaveri. Mut joo, tässä nyt hoidettiin tää ja hänkellä on johtolanka. No hyvä, että hänkellä on johtolanka. Vähän ärsytäkö me ei saada hänkkiä meidän kaveri. Toivottavasti nyt pitäisi pelata, niin ajan myötä sit tulee semmonen vähän iloisempi ja sietää meitä. Mut joo, mä voisin jättää tän jakson tähän, että toivottavasti tykkäsitte. Ja muistakin jättää tykkä, jos piditte. Kertokaa mielipiteenne kommenteista, mitä piditte jaksosta ja että teenkö mä typeriä päätöksiä vai en. Mä oon Kossu 07, moro, mä aivastan. Loppuräjäys. Ja mulle terveydeksi.